Siis suuria näkee enemmän mahdollisuuksia kuin uhkia jäällä, niin sen tappara mä haluan vielä. Normaalisti tässä vaiheessa olisin kääntynyt tuossa oikealle, mutta tänään on poikkeuksellinen aamu. Tänään tulee olemaan tämmönen reenivideo, mutta koska asioita tapahtuu, niin tää käydä tekee tuossa pieni mutka ennen sitä. Tunneli, älä pidätä henkeäsi täällä, kuolet. Nyt on tosiaan aikainen aamu. Ei se nyt enää ole aikana, kello on varttiin vale 9. Olen tässä viime aikoina nukkunut todella paljon. Eilen meni 20-9 sänkyy. Ja sanotaanko näin, että kyllä unet keskimäärin on tällä hetkellä lähempänä 10 kuin 8 tuntia, mikä on tosi hyvä, koska se näkyy tuossa reenissä heti, kun rupesi nukkumaan. Meillä oli se lomareissu tuossa joku aika sitten, mitä sittenkin nyt alkaa olla, että on varmaan kuukausi. Ja siellä tuli nukuttua tosi paljon, ja sen jälkeen se jäi vähän niin kuin päälle. Mä huomasin, että mä oon super väsynyt koko ajan, mä nukun paljon. Varmaan sitten osittain johtui siitä, että kun sä hölläät, niin se stressi purkautuu, ja ei ole tavallaan semmoisessa taistelumoodissa koko ajan, niin se auttaa myös siihen, että pystyy nukkuun selkeästi enemmän, ja sitten sitä kautta se on kyllä näkynyt tuolla treenissä todella positiivisesti. Tänään tosiaan pitää nyt käydä tuossa Lielahden Motonetissa. Täällä kävi semmonen homma tossa, että kävi vaan katsostaa Viivin auton. Ja sehän meni läpi kuin heittämällä. Mutta se sanoo siellä, että vähän tuo pakoputki vuotaa tuolta perästä. Että sen voisi sitten korjailla. Ja hän on aina tommosen peukeutin tyyppi vika, että se pakoputki sieltä vähän roikkuupi. Niin eilettä se sitten päätti alkaa roikkuu vähän enemmän ja meni poikki. Nyt pitää käydä hakea uusi takapönttö siihen. Katsotaan jaksanko tänään hakata sitä paikoilleen. Jos et som aukana. Musta kirja auki. Tänään reeninä on vetävien reeni. Ensimmäinen kierto. 28. Eli selkää ja hauvuista. Loppuun tietenkin vähän pohkeita, koska niitä ei voi ikinä reenata liikaa. Päiväkirja on saanut uuden muotonsa. Ollut jo viimeiset pari kuukautta itse asiassa. Tää on ehkä vähän selkeämpi, niin mä saan tähän nyt sitten aina YKK 7 viikkoa yhdelle aukeamalle, niin mun on helpompi vähän vertaillakin niitä reenejä. Tässä jaksaa vielä laittaa nämä koneelle, mutta en ole vielä jaksanut. Ehkä joku päivä jaksan tehdä sen hienon Excelin näistä. Mutta tästä näin. Ensimmäisenä vähän lämmittelyä. Lämmittely on turhaa. No, jos näin koet, niin on lämmittelemättä. Mulle se on niinku ihan olennainen osa tätä, koska mulla on aika paljon heikkouksia. Jos mä vahvistan näitä heikkouksia, niin sitten mulle tulee ongelmia. Joten ensin vahvistaan niitä ja sitten sen jälkeen ensimmäiseen liikkeeseen. Veipasin matolla jo peruslämppärit. Jos luo ja suo, niin siellä on yksi lämmittelyvideokin tällä hetkellä katsottavissa. Ja nyt sitten vähän forkkuvahvistusta, koska varsinkin tämä oikea forkku, niin se tahtoo vähän kipeytyä monessakin reenissä. Tarkoittaa sitä, että se on vaan silloin liian heikko. Ja sitten sitä pitää vähän jumpata. Hirveen ero näissä käsissä. Tää väsyre on tosi semmonen. Tää ei niinku tunnu oikein, tai ei satu yhtään. Toisella puolella sattuu. Kaikki nää kerrotti vähän sen. Kertoo siitä, että se on vähän heikko. Oho. Ekana liikkeenä RBL. Vähän omalla tyylilläni. Tää on semmonen, missä mä tykkään tulla lämmitellä aika hyvin. Niin mä aloitan tän ihan puhtaasti tämmösillä pyöreän selän vedoilla.
saan niin kuin kaikki pikkulihaksi aktiiviseksi tuolta selästä. Jos hyvin käy, niin aukeaa joku lukkokin. Niitä ei aua. Sitten lämppäreihin eka 50 korotuksilla. Ja sitten kun pääsee semmoisiin kohtuullisiin kuormiin tuonne lähemmäs 200 ja sanotaan 170, niin sitten varmaan 20 korotuksilla sinne työpaikka. Ensimmäinen lämppäri 70, 6, 120, 4, 170, 2, nyt 200, 1 ja sitten sen jälkeen työsarja. Kyllä se lähtee siitä, varsinkin tällaisissa tosi isoissa liikkeissä, missä nuo kuormatkin on aikamoisia, niin tykkään aina tehdä sillä, että mä menen tosi lähelle sitä työkuormaa, teen sillä ykkösen, että mä saan tuntumaan siihen painoon, koska no, en tiedä, se tuntuu aina niin isolta sokilta sitten, jos siihen täräyttää vaikka 40 korotuksilla. Nyt mä otin 20, kun on se viimeisen lämppäri, ja sitten 30 nyt sarja. Se on eniten, mitä on nyt veteen tässä tämän vuoden puolella, muistaakseni. Tässä on enkkapäivä siis. Ai vittu. Takareisi. Oli sun merkki. Ai vittu. Sieltä mitenkään? Pääsee siis. Mä nyt ootan vaan vähän aikaa. En mä niinku tiedä, että tapahtuiko siellä jotakin. Niin vai oliko juuri se minuutti? Niin, että nyppäskö se vaan. Mä kuulin äänestä, että nyt jotain saa. Se vähän napsahti. En tiedä. Tän vähän katsoa, että mitä se sen... No, se on vähän kipeä ainakin. Ei se irti aina kannattaa. Joo. Eihän se irti. Kyllähän se pitäisi näyttää, että se olisi irti. Eikö? Ei ole muuta ensi puolesta. Kiitos. Haluatko tyhjentää tämän tangon? Kiitos. Ai vittu. Kotosalla ole. Lisää kylmää tuohon vaan koipeen, niin oli vähän haastava laittaa sidesamalla, kun koitti pitää kylmäpussia tuolla, mutta onneksi tässä nyt ei väliä se, että miltä se näyttää, vaan että se pitää sen tuolla. Salilla siinä ensiapua. Meillä meni just viimeinen kylmäpussi siitä ja piti sitten vähän soveltaa, niin Panu sieltä kävi mulla hakee moipussiin, niin lunta. Istuskelin siinä sitten varmaan puolisen tuntia, laitettiin icepoweria tuohon alle ja sitten vielä kylmähauteena sillä muovipussilla vähän lisää tonne. Tämmönen tästä nyt tuli, ei yhtään sellainen video mitä olin ajatellut. Mä mietin siinä, kun mä lähdin tekemään tätä, että tässä on tosi iso riski. Noissa vedoissa on aina riski siihen, että siellä käy jotakin. Kun ne kuormat nyt on kuitenkin kohtuullisia ja ne sarjat on aina suhteellisen tiukkoja, vaikka mä viimeksi tein tosiaan 18-225 ja nyt laitoin vaan vitosen lisää, ajattelin, että mä teen sillä 8, koska se edellinen 8kin oli helppo. Niin silti kaikista eniten tässä ärsyttää se, että
kun mä tein näitä liikevalintoja, millä oli nyt tarkoitus oikeastaan koko vuosi sitten reenata ja mentoroin sitten vähän viisaampia tässä, niin siitä tuli heti, että toi on huono valinta, että sun riski loukkaantua siinä on niin iso, että sitä ei ainakaan tollain tuolta lattiasta kannattaisi tehdä. Ja mä sanoin, että joo, mä tiedän, mutta kun se on niin kivaa. Tiedostettu riski. No, näin jälkeenpäin, niin voin sanoa, että ihan vitun tyhmä olin taas. Mä nyt makoilen tässä jonkun aikaa, sitten mun on pakko lähteä poika koulusta. Ja seuraile vähän, että mitä tällä nyt tapahtuu tässä. Että alkaako tulee väriä tai muuta. Mulla meni pari vuotta sitten viimeksi toi, mutta nyt siinä oli tosiaan se, mä en tiedä, siis mä yritin katsoa tuota vetovideota, mutta mun teki niin pahaa se, niin mä en pystynyt sitä oikein ajatuksella katsoa, tää koittaa uudestaan. Koska siitä kuului niinku selvä paukaus, ja mä tunsin, kun se lihas niinku lähti sieltä tuleen. Mut sitten taas siellä ei niinku tunnu reikää, se näyttää siltä, että se olisi ihan kokonainen. Pitää seurata vähän, että mitä siellä tapahtuu. Ja pitääkö mennä sitten ottaa kuvat siitä. On se, että jos siellä ei niin kuin isoa, jos ei se ole tavallaan irti, poikki, katki, niin mä en tiedä, voiko sille oikein tehdä mitään. Eli hyödyttääkö niitä kuvatakaan, jos ei sillä niin kuin jollain leikkauksella saada sitten. Tai jos ei sitä tavallaan sitten ankkuroita jotenkin kiinni, mitä mä en usko, että ne lähtee tommoselle tekemään. Niin, siinä mielessä se kuvaaminen on vähän niin ja näin. Toki ainahan se olisi kiva tietää, että mitä siellä sitten on, mut katsotaan ja seurailen tilannetta. Eikä tässä auta muu kuin lääkitä itteensä. Ja toivoa, että ei ole pahaa. Jee, tosi kivaa. Pistetään sille se bodypeukku. Anyway, tämmöstä nytte. Ei ollut semmoista viihettä, mitä olisin halunnut teille tarjota. Mutta jos jotain, niin tästä on hyvä oppia. Äläkää, tehkö niin kuin minä. Kovat vedot ei välttämättä ole järkeviä, jos olet kehorakentaja. Tällä näin. Ja ensi kertaan. Morjesta.